Heipä hei YouTube. Pieni rake jälleen kerran Facebookiin liittyen. Mulla on siellä tommonen testaaja ukon tunnus. Siis mä hänen Facebookiin juuri käytän, mutta mulla on tää tunnus siellä ihan sen takia, että mä välillä pääsen vähän katsomaan, että mikä siellä on muuttunut ja näin poispäin. Mutta asiaan. Se, miksi mä en yleensä käytä Facebookia ja miksi mä aikoinaan sieltä poistin sen mun ensimmäisen ja sen niin kuin primääritilini, niin ei sinänsä johdu yksistään siitä, että siellä on sitä seurantaa ja sen sellaista. Se nyt on niin kuin vähän toissijainen juttu, mutta enemmänkin justi tämä moderointi, mielivaltaisuus ja sitten sellainen niin kuin oletus kaikkeen pahaan. Ja mä näytän tässä nyt hyvän esimerkin siitä, että mikä se juttu on, mikä mua ärsyttää tässä palvelussa kaikkein eniten. Ja tässä on nyt, tää on niinku etusivu, tässä on fiidi. Mä oon jossain ryhmissä mukana, Commodore-ryhmissä ja näin, ja ne näkyy tossa. Mut sit tässä on toisia ryhmiä tullut tähän näin, niinku, että se niinku ehdottaa liittymään. No ei mitään, ihan kiva juttu silleen. Mut sit jos mä oon nyt ei hirveesti kiinnosta, että täällä on nyt vaikka puusepän kirppis, niin tää nyt ei hirveesti mua puhuttele, niin me poistetaan nyt tämä ehdotus tästä näin. Siellä on tämmönen X, ja me painetaan siitä. Niin mikä tähän tulee? Katsokaa! Miksi haluat piilottaa tämän? No mä en nyt tosta ryhmästä juurikaan hirveesti tiedä, mähän en ole sen jäsen ensinnäkään. Mut siellä nyt oletetaan niinku, että se on loukkaava alas. Siinä on annettu tällaisia vaihtoehtoja, mitä mä voin valita. Väkivaltaa ja täällä on vihapuhe. Tottahan toki siellä on vihapuhe, koska Facebook. Siis tää on niinku aivan käsittämätöntä. Siis tämmönen niinku justi, että ilmiantakaa ylläpidolle kaikki. Kun senhän pitäisi mennä sillä tavalla, että käyttäjät, jos niitä häiritsee joku asia, niin ne blokkaa ne henkilökohtaisesti. Että ne henkilöt, vaikka jotka kirjoittaa tyhmiä juttuja, niin ne blokkaa ne omasta fiidistään, niin ne ei näe niitä enää. Mutta on aivan sairasta tällainen, niin kuin, että lähdetään tällaiselle kestapolinjalle, että tule ja ilmianna. Että täällä on nyt kaikkea pahaa, nyt pitää ilmiantaa, että ilmiantaminen on oikea tapa. Siis tää on aivan siis niin sairasta, ja sit nää just, että siellä on niinku, okei, epäoleellinen, se olisi ainut mikä tossa olisi niinku, epäoleellinen, ei kiinnosta tai joku tällainen näin, mutta niinku siinä on, heti oletetaan tätä pahuutta, automaattisesti. Ja siis tää on niin, siis hyi. Tästä tulee paha olo, siis tällaisesta niinku, miten mä voin tietää siitä ryhmästä, no tossa noin se ehdottaa mulle ryhmää. Mä en oo siellä ryhmässä käynyt koskaan, munhan pitäisi sinne niinku hakea ja sit kun mä pääsen sinne ryhmään, mä tiedän mistä siellä puhutaan. Mitä mä nyt voin tietää, onko siellä vihapuhetta tai alastomuutta tai, siis mitä tää on, kiusaaminen, häirintä, roskaposti. Luvaton myynti, mitä ihmettä sekin ikinä tarkoittaa? Siis niinku aivan käsittämätöntä paskaa hyi. Että tää on se syy, mikä mua eniten Facebookissa oksettaa ja ärsyttää ja miksi mä en siellä halua toimia. Ei. Mä suosittelen ihan puhtaasti ihmisille Meve-palvelua. Tässä on mun profiilini. Tulkaa ihmeessä, se on nyt saanut suomenkielisen käyttöliittymänkin jopa selaimiin. Androidia vielä odotella, iOS:sta löytyy myöskin suomenkieli. Mutta tulkaa Meveen ja tutustutaan siellä paremmin. Tää on paljon kivempi vaihtoehto ja täällä ei ole mitään mielivaltaista moderointia. Tää rakentuu sille, että ihmiset saa puhua keskenään. Vaikka vihaisivat toisiaan, niin ne saavat sen kertoa täällä. Kunhan ei nyt rupea sekoilemaan sentään, mutta siis niin kuin, tämä ei tosiaankaan ole heti pannaamassa tai ei halua, että, tai ei ehdota heti, että ilmianna ylläpidolle. Siis aivan käsittämättä, siis Facebook, hyi, oksennus. Mutta tässä on, että jos haluatte, ja mulla on tulossa jossain vaiheessa omalle palvelimelle Mastodon
instanssi ja Pixel Feedi myöskin, mikä on tämmöinen Instagramin korvaaja tavallaan, tai vaihtoehto sille, niin ne on jossain vaiheessa mulla tulossa julki. Mä oon ihan alkuvaiheessa siinä, mutta niin jotain tällaisia juttuja pitää itse tehdä, koska nämä tällaiset somet, niin tää on sitä sairautta. Tää on niinku yksinkertaisesti väärin. Ei näin. Mutta joo, tässä tällainen pikku rage. Kertokaa mielipiteenne. Hei hei.